Moi, mä oon Sanna ja mä oon 21-vuotias ja mä oon nyt asunut täällä Lontoossa 1,5 vuotta. Ja mä opiskelen yliopistossa nyt ekaa vuotta, sain just mun ensimmäiset luennot, tai siis viimeiset luennot tältä vuodelta pakettiin. Ja mä opiskelen tosiaan Kingsissä, joka on siis tuossa joen toisella puolella. Mun eka vuosi yliopistossa on mennyt ihan okosti, että miten mä nyt oon niinku verrannut, mitä, mä en oo Suomessa koskaan opiskellut, mutta miten mä oon niinku kavereilla kuullut, että Suomessa on vähän enemmän akateemista vapautta, että täällä Lontoossa on aika tiukasti määritelty, koska sä sinne kouluun meet ja koska tentitään ja koska uusitaan ja sitten jos ei mene läpi, niin sit uusitaan koko kurssi. Et kyllä tää varmaan vie enemmän aikaa, mutta toisaalta ihan hyvä, että sit tulee ainakin valmistuttua siinä tavoiteajassa ja ei mene turhaksi hengailuksi tuolla yliopistolla. Et ihan kiva, että pääsee sit niinku eteenpäin. Mun kaverit tai mun opiskelukaverit täällä, niin siis tosi vähän on niinku ihan brittejä. Et suurin osa siis suurin osa taitaa olla Intia, Aasia-akselilla ja sitten just Euroopasta kyllä on aika paljon, mutta siis just enemmän Aasian suunnalta ja brittejä nyt ei ole hirveästi, että meidän kurssilla on melkein 300 ihmistä ja alle 10 taitaa olla briteistä, että opiskelijakaupunki Lontoo ei ehkä ole ihan paras valinta tai sillä lailla, että täällä on paljon niinku opiskelijabileitä, mutta sitten kun on kuitenkin niin iso kaupunki, niin on niin paljon vaihtoehtoja, että periaatteessa se, että sä niinku sattuisit esimerkiksi niinku saman yliopiston oppilaiden kanssa samoihin bileisiin, niin se on aika pieni niinku mahdollisuus. Ja silleen, että täältä ehkä niinku mä oon aikaisemminkin miettinyt, että täältä puuttuu semmonen tietynlainen semmonen opiskelija, semmonen tosi tiivis henki, että niinku ihmiset vähän niinku vaan hajautuu paikasta toiseen. Mulla ei ollut mitään kontakteja, kun mä muutin tänne, että ihan vaan hain uuteen toimistoon ja tällä lailla, mutta aluksi oli totta kai vähän kielen kanssa vaikeaa kommunikoida, kun se on kuitenkin semmoinen aika läheinen tilanne sen kuvaajan kanssa, niin oli aluksi ehkä vähän vaikeaa tai semmoinen ujostuttava tilanne, mutta onneksi sitten siinä, kun kieli kehittyy, niin helpottu se töiden tekeminenkin. Mun lempialue Lontoossa on varmaan tässä South Bankin ja tässä muutenkin tässä niinku joen alueella, että mun mielestä täällä on tosi paljon kivaa ravintoloita ja muutenkin kivat näköalat. Mun lempiravintola on varmaan toi Vahaka ja ne tarjoilee siellä niinku meksikolaista ruokaa, että se on ihan ketjuravintola ja se löytyy niinku ympäri Lontoota, mutta tosi hyvä hinta-laatusuhde. Lontoon hintatasosta nyt aina puhutaan, että täällä on tosi kallista ja siis niinku osittain se on tottakin, että onhan niinku vuokrat kalliita ja sitten niinku ylipäätään joku julkinen liikenne maksaa tosi paljon, mutta sitten taas toisaalta niin siis ulkona syöminen on niinku mun mielestä suhteessa halvempaa kuin Suomessa ja myös niinku ihan ruokakaupassa käynti on halvempaa täällä, että mennään aina Suomessa slaagin, kun käy kaupassa ja ostaa vaan pari juttuja ja se on heti joku 40 lasku, että on täällä halpojakin juttuja. Vapaa-ajalla täällä Lontoossa, niin mä oon nyt yrittänyt vähän ryhdistäytyä, kun mä oon täällä kuitenkin 1,5 vuotta asunut, niin yritän aina niin kuin mahdollisuuden tullen lähteä niin kuin pois Lontoosta ja nähdä vähän muutakin kuin Britannia on kuitenkin niin paljon muutakin kuin vaan Lontoa. Ja sitten ihan tykkään käydä bubeissa, että se on tarttunut ja silleen ihan perusarkea, että ehkä vaan niin kuin viikonloppuisin tulee vähän ehkä välteltyä näitä niin kuin keskustan aluetta, että on kuitenkin aika paljon turisteja liikkeellä, niin kun tässä kuitenkin tulee pyörittyä ihan viikollakin, niin mut joo, tykkään tosi paljon niinku ihan reissata niinku kotimaan matkailua. Et kun on ulkomaalainen, niin saa tosi paljon uutta siitäkin.